Jos me aiotaan molemmat tässä asua, niin pitäähän meidän laatia jonkinlaiset säännöt. Kumpikin hallitsee omaa huonetta. Naida jotain vierasta ämmää meidän kotona, vaikka et sä oot mulle antanut. Sä oot 35 ja sä näytät ihan äidiltä. No mites teillä on täällä eroaminen sujunut? Tulisitko se illalliselle mulle? Eikö sä ole niinku naimisissa? Mä olin naimisissa. Tarttisin naisen. Tässä on Nina. Liian hiljasta. Okei. Lähdet talosta. Kunnes kuolema teidät erottaa. No miksi sun sitten heti piti mennä nussimaan jotain horoa? Mä luulen, että me oltais voitu hoitaa tää sivistyneesti. Pilaat nurmikon. Haudataan sitten tää meidän avioliitto edes kunnolla, saatana. I'm sorry.